Chevrolet Orlandoa voi luonnehtia erittäin muuntautumiskykyiseksi tila-autoksi. Kyytiin mahtuu mukavasti 7 henkilöä ja tarvittaessa auto voi toimittaa myös pienen pakettiauton virkaa. Tavaratilan koko saadaan laajennettua kaatamalla taaimaiset istuimet alas. Tällöin tavaratilan koko on 454 litraa. Myös keskirivin voi kaataa, jolloin tilan vetoisuus kasvaa 1500 litraan. Tavaroiden pakkaamista helpottaa suuri lastausaukko sekä tilan tasapohjaisuus.